Puolustusvoimissa työskentelee lähes 200 sotilasmusiikin ammattilaista. Viisi sotilassoittokuntaamme ovat ainoita Suomessa kokopäiväisesti toimivia ammattipuhallin orkestereita. Sotilasmuusikkona sinulle tarjotaan vakituinen virka ja monipuolinen työ. Urakehityksen kannalta merkittävä on mahdollisuus opiskella ja kehittyä muusikkona sekä kouluttautua jopa kapellimestariksi. Sotilasmuusikkona pääset soittamaan monipuolista musiikkia perinteisistä marsseista sinfoniseen puhalinmusiikkiin ja viihdemusiikkiin erilaisilla estradeilla. Vaihtelevat esiintymiset ja esitettävä musiikki tekevät työstä mielenkiintoisen sekä haastavat kehittymään ja oppimaan uutta.